Huomenta päivää. On taas lauantai-aamu ja mun perinteisen videon aika. No niin, nyt ollaan asian ääressä. Eli jostain syystä meikäläisille tosi mielenkiintoisia, haastavia, jopa hiukan pelottavia hetkiä. Eli mulla on tässä nyt uusi laatikko. Eli mulla on täällä Hiomakivi-päkki V4. Mä olen, sanoisinko, 5 vuotta myynyt nyt Hiomakivi-brändillä niin kuin halvempia hiomakiviä, ja niiden valmistusmaa on Kiina. Ja kuten mä nyt tämän tuotekuvauksen taakse vähän avasin tätä, niin kyllä sitä Kiinastakin laatua saa, kun sitä pyytää. Kiinassa mulla on tosi hyvä kumppani, joka näitä tekee, ja mielenkiintoista on, että me ollaan nyt viime vuosina päästy jo semmoiselle asteelle, että siellä kuunnellaan meikäläistä. Me saatiin jo tuon V3-versioon selkeitä parannuksia. Siinä me parannettiin selkeästi 3000 kiveä, se oli liian pehmeä ollut edellisessä, me saatiin sitä kokoa kasvatettua, mutta mulla jäi hampaankoloon tietyt asiat. Ja nyt katsotaan, mitä multa täältä löytyy. Eli alkuun täytyy sanoa, että mähän halusin itse tehdä tämmöisen laatikon, jossa tätä on helppo myydä täällä myymälässä, helpottaa myös mun lähetystä ja pakkaamista. Eli näitähän lähtee nyt niin kuin todella paljon niin kuin eteenpäin, niin piti vähän optimoida jo tätä hommaa. Okei, laatikossa meillä on 400, 800, 3000 kivet, ihan niin kuin aikaisemmassakin paketissa. Ja kun mä otan tämän keskimmäisen laatikon pois, niin alta paljastuu tasoituskivi. Ja tasoituskiven karkeus on edelleen 180. Kokoisena taisi pikkusen pirun verran muuttua. Ja sitten meiltä löytyy tämä kulmaohjuri, joka tälleen nyt on vähän hauskasti turhakeiksi kommentoitu. Mutta mä tiedän, että siellä on ihmisiä, jotka haluaa tällä katsoa vähän sitä suuntaa. Mutta varsinaisen terottamisen oppii huomattavasti helpommin, kun heivaat tämän sivun. Itse tässä laatikossa on nyt sitten huomioitavaa, että meillä on täällä tämmöiset liukuestekumit ja luonnollisesti tuuletusreikä. Tämä on hyvin samanlainen laatikko vähän kuin tämä Shaptonin Kuramaku-sarjan laatikko, mutta sanoisinko, että huomattavasti parempi. Eli tosiaan nämä liukuistekumit täällä, ne ihan oikeasti toimii. No tällä mun pöydällä nyt pysyy mikä tahansa paikalla, mutta pysyy yllättävän hyvin paikalla siis millä tahansa materiaalilla. Ja jos jostain syystä ei pysyisi, niin niitä on niitä vanhoja niksejä, eli ei mitään muuta kuin joku märkärätti sinne alle, silikonimatto tai mikä tahansa kumimatto sinne alle. Tähän on ihmiset keksinyt kaikenlaisia, ihan on auton jalkatilan kumimatosta lähtien kehitetty niitä semmoisia suojia, ettei sotketa paikkoja. No, täällä sisällä sitten löytyy tämä hiomakivi. Tässä on ympärillä tämmöiset suojat, ettei se pyöri tuolla rasiassa. Karkeus on merkattu tuonne kylkeen, tässä tapauksessa nyt 400. Ja se merkittävä muutos, mikä tähän tehtiin, tai itse asiassa mä vaadin, oli, että me tehdään tästä standardikokoisia. Joku multa kysyy, että mikä tämä hiton standardi on. No ei tämä nyt mikään iso standardi todellakaan ole, vaan valmistajat on nyt sattunut alkaa tekemään pääsääntöisesti, silloin kun puhutaan vähän laadukkaammista kivistä, niin koossa 70 milliä kertaa 210. Ne heiluu sitten siinä yleensä millin suuntaansa, millin 23kin suuntaansa, eli tämä on niin kuin 70 leveä ja 213 pitkä. Ja se juontaa ihan juurensa siitä, että se laitetaan tähän päälle sitten, kun sitä käytetään. Ja paksuus tässä on se suhteellisen vakiopaksuus, eli 20 milliä. Näillä mitoilla mä peilaan aina näihin päävalmistajiin, on sitten Naniva tai Shapton, jolla ne kivenkoot on siis todella standardisoitu, ne pysyy niin kuin yllättävän hyvin vakiona. Tasoituskive on pakollinen tässä lajissa, eli sä voit yrittää jollain hiekkapaperilla pärjätä, mutta yleensä siitä ei tule pitkän päälle yhtään mitään. Jokaiselle kivelle on oma laatikko ja se istuu tuohon päälle sille, että sitä pystyy käyttämään. No niin, sitten ruvetaan testaamaan. Tämä kivihän luokitellaan niin sanotusti semisoukkereihin, eli tarkoittaa, että sen pitää olla altaassa vähintään 5-10 minuuttia. Mutta tämä on siinä mielessä hyvä kivi, että sä voit pitää sitä huomattavasti pidempään aikaa altaassa. Mä en nyt sano tässä vaiheessa, että sä voisit pitää sitä niin sanotusti siellä vaikka lopun ikää, mutta mulla on tapana aina testata, kun mulle tulee näitä uusia kiviä, että miten ne kestää vettä. Mä tein ensimmäiset testit torstaina, sitten mä testailin tätä eilen perjantaina ja eilen mä jätin sen työpäivän päätteeksi 4 aikaa tonne
altaaseen. Ja tämä on nyt ollut altaassa, no sanotaan, että 17 tuntia. Ja mä oon jo oppinut aikaisemmista tämän sarjan kivistä, että tämä ei niin tykkää kyttyrää, eli tämä ei niin sanotusti ylipehmene, kun on monia japanilaisia kiviä, joissa voit hakea sen käyttömukavuuden sillä, kuinka pitkään sä pidät sitä vedessä. Mutta mun käsittääkseni tässä tämä olomuoto ei käytännössä muutu, tai näin ainakin oli V3-sarjassa. Tämä on tosiaan se 400 kivi, ja mä kerkesin eilisessä testeissä pääsemään tietynlaiseen fiilariin tämän homman kanssa, sillä 400 kivi on se, jonka koostumusta me muutettiin verrattuna V3. Ja idea oli se, että mä en ollut täysin tyytyväinen siihen, kuinka se käyttäytyy pehmeämpien metallien kanssa. Monella karkealla kivellä on haaste, että se tuppaa menemään tukkoon. Ja tämä oli se, minkä takia mä halusin muutoksen, jotta tässä ei tarvitsisi käyttää mitään pinnan muodostuskiveä. Mä oon testaillut tätä nyt monenlaisilla veitsillä, ja mun perustestausveitsi on tämä sanelli, ja tämä periaatteessa antaa sen rooli, että kuinka nämä kivet toimii niin kuin pehmeämpien metallien kanssa. Eli sannelia nyt voi verrata näihin markettifiskarsseihin, jotka nyt itse asiassa on vielä pykälää pehmeämpiä, mutta mulla nyt ei semmoisia löydy, niin käyttää nyt tätä sanelia, jonka mä oon niin kuin 90-luvun alkupuolella ostanut, niin nämä toimii hyvänä testinä. Mä tykkään kivestä sen takia, että mä voin runtata vaikka voimallakin, eli mä en saa tänne mitään älyttömiä uria, vaikka mä tästä nyt lähtisin kärjellä painamaan. Eli se on niin kuin aina hyvä merkki. Ja mä saan tässä metallia toki irtoamaan tästä pehmeästä veitsestä älyttömän helposti. Sanotaan, että tämän testin nyt tavallaan nyt tämä päätähti nyt on tämä mun Hiokami-brändin veitsi. Ja koko ajatus nyt oli, että mä terotan tällä videolla tämän veitsen ja katsotaan kuinka se onnistuu. Eli nythän tämä on niin kuin näiden 3 veitsen metalleista se ehdottomasti paras, eli tämä metalli on nyt sitä niin sanottua Chinese VG10 metallia, joka on siis ei periaatteessa, vai on täysin kopioitu VG10. Ja tässä tapauksessa mä oon huomannut nyt jo aikaisemmissa terotuksissa, että tämä on aika lailla sitä kiinalaista VG10 parhaimmistoa nyt, mitä olen ymmärtänyt. Eli nyt tänä kovuudeksi väitetään 60 plus miinus 1, eli 59-61 on niin kuin se arvio tästä kovuudesta, minkä he ovat mittauksessa saanut. Ja mä oon huomannut, että tämä on niin kuin loppujen lopuksi jopa haasteellinen terotettava, että ei mene ihan tosta vaan niin kuin kuntoon. Tehdään nyt tämä perinteinen pylsytysoperaatio tähän tiililaattaan. Joo, ei leikkaa mitään. Katsotaan, saataisiko me tästä nyt veitsi vielä. Eli lisäilen vettä tuohon pintaan, vaikka tämä nyt on ollut se 17 tuntia tuolla vedessä, niin mä tykkään, että se pinta on mulla aina tavallaan tietyllä tasolla märkä. Jokainen huomaa, että on älyttömän ikävä terottaa, jos pinta on kuiva, kohta et kokonaan kuiva, niin sitten sieltä alkaa kuulua erinäisiä rihinöitä ja rohinoita. Eli nyt kun mulla ei ole tässä mitään vaurioita, mä en niin paljon runtanut nyt tuolla tiililaatalla, niin mä laitan vaan tähän sitä mun 15 asteen kulmaa. Eli liikerata menee ihan samalla tavalla kuin tuossa äskeisellä filerausveitsi-videolla. Eli mä lähden täältä ylhäältä, vedän tänne alas, siirrän vähän kyynärpäätä tonne sivuun, jotta kärki menee kuntoon, ja mä voin aina erikseen keskittyä tuohon kärkeen hetkeksi. Jännä juttu on, että sun pitää löytää tavallaan se sun käden asento, jotta sä saat nämä viimeisen, sanotaan nyt 10 milliä niin kuin menemään oikein. Ja kun se rutiini alkaa löytyä, niin sä voit tosiaan yhdellä vedolla vetää koko veitsen. Toki sä voit tätä tyveä täältä mennä muutaman vedon, kärkeen voit mennä muutaman vedon ja sitten keskittyä saamaan sen yhdellä vedolla saman kulman koko terän matkalle. Ja tämä on koko tämän ison kiven ajatus. Sitten vaihdetaan puolta. Mä voin tehdä täällä nyt sen saman asian, eli keskityn tähän tyveen ensiksi.
Mulla on koko ajan nämä 2 sormea täällä alhaalla, ne antaa tietynlaisen vastuksen, mutta kyllä mulla tämä ranne on se, joka tekee sen niin sanotusti vänkäämistyön. Eli peukalo tonne alas, 2 sormea tonne ja sitten lähdetään vaan liikuttaa. Hyödynnä koko kivi. Se on se asia, mitä mä toistan kaikille. Monesti lähdetään liikkeelle niin sanotusti väärillä liikeradoilla hyvin lyhyesti liikutellen. Älä laita poikittain, käännä enemmänkin tälleen pitkittäin. Ei jätetä 45 asteen kulmaan, vaan vähän pystympää asento sille, että sä pystyt mukavasti liikuttamaan. Tämän kiven telineen hyvä puoli on, että tämä nostaa sen itse asiassa, no vaikka nyt sanoa mitä, tuossa oli 5-6 senttiä reippaasti ylöspäin tuosta pöydän tasosta, niin siinä ei rystyset lyö pöytään. Mahtuu hyvin työskentelemään. Multa kysytään monesti, että mistä tietää, koska vaihtaa kivestä toiseen. Mä sanoin, että et mistään. Eli tämä on vaan semmoinen asia, että sun pitää niinku oppia tunnistaa. Eikä se vaikein asia on just se, että milloin sä tiedät, koska hypätään 400 kivestä tonniin. Tonnin oppii niinku tunnistaa mun mielestä älyttömän helposti, että milloin veitsi on tonni terävä. Sen pystyy testaamaan jo paperiinkin, mutta 400 tasolla on niinku tosi hankala saada niinku vielä semmoista älyttömän hyvin leikkaavaa veistä. Mutta toki jos sitäkin testiä tekisi, niin oppisi hyvin tunnistamaan, että milloin veitsi on niin sanotusti 400 terävä. Tuossa tutkin sitä, että koska se alkaa niin sanotusti jämähtää toi metalli tuonne kiven pintaan, koska aina pystyt kiven avaamaan sitten tuolla tasoituskivellä, kun et päästä sitä liian pitkälle. Eli ettei pääse tapahtumaan sitä lasittumiselmiöä. Mutta mä en nyt ole vielä saanut sitä aikaiseksi. Toki se on täysin mahdollista. No niin, sieltä aina kun kääntää puolta, niin kun kuuluu tuo oikein karkea ääni, niin silloin tietää, että no niin, nyt siellä oli sitä pursketta kautta kierrettä toisella puolella merkittävästi. No niin, nyt kyllä vaihdetaan kiveä. Eli tämänkin otin tuolta altaasta nytten. Ja on tuommoista vähän ruskeita pintaa. Tuossa mä taisin tasata sitä tuossa eilen, kun mä testasin, että kuinka tasoituskivi toimii. Tasoituskivi toimii vallan mainiosti näihin kaikkiin kiviin. Ensimmäisellä kerralla, kun sä tasotat, toki tasoituskiven reunassa voi olla jotain vähän terävää särmää, mutta ne ei haittaa mitään sen, kun antaa mennä vaan liikeratoja ja muutama tiukka veto suuntaansa, niin homma toimii. No niin. Mä edellisessä V3-sarjassa tykkäsin tästä juuri tästä 800 kivestä. Eli mä oon pitänyt tavallaan tätäkin kiveä parhaana tässä sarjassa. Ja se on ollut mun mielestä semmoinen tasapainoinen kivi, riittävän tehokas. Aina kysytään, miksi mä menen 2 suuntaan. Toki sä voit mennä yhteen suuntaan. Mä sanon, että tämä on vaan niin tehoton tapa, tämä yhteen suuntaan meneminen, mutta jos on veistä ylläpitämässä, sanotaan vaikka pelkällä 3 tonnia kivellä, niin toki silloin tämä on ehdottomasti se paras metodi. 10 vetoa tonne, 10 toisella puolella ja sitten vaikka vähentää sitä määrää, että vedetään vaikka nyt sitten 6 tällä ja 6 tällä puolella ja taas vaihtaa, niin varmasti tulee hyvä. Mulla se nyt on vaan aika vakioitunut toi mun kulma, niin mun on helppo lähteä niinku työstämään tätä veistä. Tässä kivessä ei ole niinku minkäänlaisia merkkejä, että tämä antaisi periksi niin sanotusti, että tähän saisi pahoja skraaduja. Niin kyllä täällä nyt kotikäytössä ne yhden talouden veitset lopun ikään niin sanotusti terottaa, että kivi hajoaa, kun sen tiputtaa lattialle. Sen sain tuossa kokea just tällä viikolla, kun heitin yhden naniman kiven vahingossa lattialle. Meni noin 10 osaan, että en suosittele. No nyt kun tämä on tonnitasossa, niin nythän te jo leikkaa. Eli periaatteessa sun ei kannata mennä niin kuin 3 tonnin kiveen ennen kuin sä pystyt paperia leikkaamaan. Tuossa kun me aloitettiin, tällä ei päässyt paperiin ollenkaan ja
Nyt tämä leikkaa silleen, että tämä on nyt jo parempi kuin suurimman osan suomalaisten keittiöveitsistä. Sanotaan nyt, että nyt kyllä hymyilyttää vähän itseäkin, eli nyt mulla vahvistuu se luotto siihen, että tämä kivi toimii. Mä en ollut tämmöistä testiä nimittäin tehnyt tuossa. Torstai-perjantai mä vaan hain sitä tuntumaa, että miltä se tuntuu, miten se toimii, onko se pehmeä ja näin päin pois. Ja tämä on nyt ensimmäinen todellinen terotus. Ja nyt mä sanon, että mä uskallan nyt lähteä tätä suosittelemaan, koska mikään ei ole sen inhottavampaa kuin myydä asiakkaalle kiveä, joka ei toimi. Mä oon aina sanonut, että kivet ostetaan terotettavan metallin mukaan. Ei kovuuden, vaan lähtökohtaisesti metallin sitkeys on se määräävä tekijä, minkä avulla kivet ostetaan. Nyt mä tiedän, mihin mä pystyn tätä suosittelemaan. Eli tämä paketti toimii ehdottomasti niin kuin kaikkien perusveitsien kanssa, on ne sitten Fiskarsia, Ikea-veitsiä, aina sinne länsimaisiin veitsiin, eli puhutaan nyt sitten Victorinox Fusthoffit, ja sitten pikkusen haasteellisimpiin veitsiin, kun lähdetään sitten sanotaan japanilaistyylisiin teräksiin, niin tässäkin nyt ollaan päästy sinne 60 kovuuteen saakka. Siinä vaiheessa, kun sulla alkaa ne veitsen kovuudet huitelemaan siellä 6365 osastolla, niin kyllä se voi alkaa tämän kiven tehot olemaan vähän niin kuin alimitoitettu. Sä voit saada hoideltua vaikka Rosellin UHC:n kuntoon, mutta joudut tekemään huomattavasti enemmän töitä. 3 tonnia on vaihtanut väriä, ja se väri nyt oli joku vihertävä väri. Niin aikaisemmin, kun lähdetään nyt hienommalla kivellä työstämään, sanotaan, että sä oot niin kuin aloitteleva terottaja, ja sä oot nyt saanut sen veitsen sillä 800 nyt hyvään kuntoon, ja paperia pystyt leikkaamaan, silloin sun alussa ehkä kannattaa mennä vain yhteen suuntaan tässä. Keskittyä näihin liippaaviin liikkeisiin. Liippaavissa liikkeissä kannattaa huomioida se, että sä vähän niin kuin hitaasti katsot, että miten sä irrotat ton veitsen tuolta tavallaan kivestä. Tässä liippaavassa liikkeessä siinä on 2 virhettä, mitä aloittelija voi oikeastaan tehdä ja tylsyttää veistä. Yksi on se, että kun sä lähdet viemään tonne eteenpäin, niin sulla niin sanotusti kädet loppuu kesken. Esimerkiksi seisot liian kaukana niin kuin terotuspisteestä, tai sitten sulla vaan on lyhyemmät kädet, niin sulla voi nousta tavallaan tämä veitsi pystyyn. Eli liikarata voi lähteä oikein täältä, mutta siinä vaiheessa, kun ne kädet loppuu kesken, niin terä alkaa niin kuin vaihtaa asentoa. Siinä voi käydä silleen, että sulla on terävä osuus puolimatkaan terää ja sitten selkeästi tylsempää täällä tyviosassa. Toinen virhe on se, että jotenkin kolautetaan täällä lopussa, eli pitää oppia siihen, että kun liippaa, niin nostaa sen tasaisesti ylös tai menee suoraan läpi kiven. Sen oppii kyllä sen liikeradan tosi nopeasti. Ja tässä mä suosittelen ihan vaikka laskemaan niitä, että tosiaan teet vaikka 10 kertaa sitä samaa puolta ja 10 kertaa sitä toista puolta. Ja sitten puolitat vaikka sen määrän. Tosiaan, että teet vaikka 5 kertaa tälle puolelle ja 5 kertaa tälle puolelle. Pyytää sitä veistä vähän. Nyt on kyllä ihan hyvän tuntunen. Katsotaan, saadaanko me mitään aikaiseksi. Just läpäisee ton mun testin, että saan niinku S-mutkan tehtyä. Ja itse asiassa, koska mähän normaalisti jatkan tästä stroppilautaan, eli mullahan yleensä on tää 3 tonnia taso semmonen, jonka mä teen yllättävän nopeasti, ja sitten menee stroppilautaan, jolloin mä varmistan, että ne kierteet on pois. Mutta nyt mä oon ihan tyytyväinen, eli näinkin nopealla testillä saatiin todistettua, että me päästään niin kuin umpitylsästä teräväksi pykälää paremmalla veitsellä, jolloin se todistaa, että kaikki niin sanotusti peruseurooppalaiset veitset saa niin kuin helposti. No sitä mä suosittelen aina, että kun lopetat tämän terottamisen, niin sitten otat tämän tasoituskiven. Eli vastauskysymykseen, koska tasoitetaan, kuinka usein tasoitetaan? Aina. Ei tarkoita, että joka veitsen välissä, mutta tarkoittaa jokaisen terotussetin välissä. Luonnollisesti kun lähdetään tasaamaan, kivi pitää olla märkä. Tätä ei erikseen tarvitse niin kuin merkittävästi kastella.
kun lähdet tasaamaan, se liikerata ei missään tapauksessa ole näin, että kivi ei saa roikkua tälleen. Tämä on ehdoton no-no, eli ei näin. Käännät sen näin, sillä tämäkään liikerata ei ole oikein. Sä saat parhaimman lopputuloksen, kun vedät tälleen lievästi vinossa ja meet tavallaan pisimmän matkan kulmasta kulmaan. Ja voimaa saa käyttää tai ennemminkin pitää käyttää. Nyt mun pitää nousta seisoo, että mä saan sen paremman liikeradan aikaiseksi. Jokohan lähti. Tasottaminen ei ole koskaan helppo operaatio. Mä oon oppinut sen kyllä ihan kokemuksen kautta. Vaikka mä käytän Atoman timantteja tähän hommaan, niin se voi välillä kestää useampi minuuttikin tuo tasoittamisurakka. Eli sen takia mun oppi on ollut, että tasoittakaa joka kerta. Siinä oli nyt tämän hiemokivipäkki V4 testi. Ja täytyy sanoa, että mä oon nyt oppinut tässä 3 päivän aikana paljon. Mä tiedän tasan tarkkaan, mihin mä tätä voin suositella, mihinkä mä en sitä suosittele. Mä tiedän, että edelleen on tällä Kiinakivellä eroa tuonne japanilaisiin, mutta on siinä hinnassakin eroa, että jos tämä nyt on 2, jopa 3 kertaa halvempi kuin nuo parhaimmat japanikivet, niin kyllä täytyy myöntää, että on siinä sille rahallekin saatavissa vastinetta sitten, kun investoi sinne. Mutta jos ajatellaan, että sun veitsiarsenaali pysyy nyt sitten täällä perusveitsissä ja tässä Euroopan veitsivalikoimassa, niin ilman muuta tällä pärjäät helposti. Kiitos. Palataan taas seuraavan videon parissa. Moi!